Nyt pyörii. Nyt on hyvää. Olet kaunis, tiedät sen. Istut viereen, mä hikoilen. En sana saa. Olemassa. Me lähden Samun kanssa nyt sitten kuitenkin kaverina bongaamaan niitä norppia, että me ajattelin, että jos ei sitä norppaa jostain syystä näekään, niin ainakin pääsee veneilemään viikonlopuksi. Samu Koskinen, norppabongari, ollut jo aika pitkään, 30 vuotta. Luulen, että on kaksi kertaa nähnytkin norpan, siis veikkaan, että on, mutta voi olla hyvin, että se toinen saattoi olla ehkä aalto ja ehkä se toinen oli vain joku uimari. Tämä ei saisi vielä oikeasti kertoa, mutta me kerron silti. Meillä on nimittäin oikeasti tehtävä. Me aiotaan bongata norppa. Joo, mä käytiin Yleisradiolla kertomassa tästä meidän norpa-bongaus-seikkausta ja ne usko kaiken. Ne ei epäily yhtään. Joo, se on vasta sitten hieno paikka. Voi pojat sentään, kun sinne Muukkosen kanssa asteltiin sisälle. Me niin siellä tunnistettiin heti, että norppa-bongarit on saapunut. Se oli jo ratkiriemukas paikka sentään. Suora lähetys. Siellä Vesa-Matti Loirit ja Jesse Kaikurannat on samalla kanavalla meidän kanssa. Laulaa mennen tulleen ja me kerrotaan, miten levetään norppia. Se voi olla. Se on vähän kuin se Loch Nessin hirviö, että on samanlainen turistijuttu, että Savonlinnassa näkee paljon norppia, eikä näe ne on uimareita tai kiviä. No siis jotkuthan sanoo, että se olisi semmoinen Loch Nessin hirviö, mutta siis minun mielestäni se on kaunein eläin Saimaalla. Sitten tarina siitä, miten Saimaan norppa on syntynyt, että kuulemma jääkauden loppuvaiheessa maa alkoi kohota ja sitten Saimaa eriytyi Itämerestä. Me veikkaan, että kaksi kaikista tyhmintä ja laiskinta on jäänyt sitten Saimaalle, että ei myöskään mihinkään lähtee. Siis totta kai ne on jäänyt sinne Saimaalle, että miksi ne nyt olisi sieltä minnekään lähtenyt, että maailman kaunein paikka ja kaikki sukulaiset ja ystävät samassa paikassa, että ei sieltä minnekään kannata lähteä. Jos ne on sisaruksia keskenään ja sitten ne on alkanut lisääntyä, niin kaikkihan ymmärtää, että ei se norppa kovin älykäs eläin voi olla. Siis Luonnonsuojeluliitto, siis millainen paikka onkaan olemassa, siis todella, todella upeaa, että päästiin käymään siellä. Sieltä sai kahviakin. Siis aivan käsittämätöntä, että siis kahvia tulee vaan ja maitoa saat kahvin kanssa juo niin paljon kuin lystät. Että. Norpat voi kuulemma olla 20 minuuttia veden alla hengittämättä. Sitten niiden pitää tulla vähän hengittämään veden pintaan. Miten ne pystyy olemaan talvella sitten veden alla koko ajan? Se pystyy tosiaan sitten tulemaan sinne pintaan talvellakin, että se porailee siellä niillä sen pikkukynsillään. Se on sen kuulemma kuin semmoinen porakone, kun se tulee sieltä alhaalta sinne ylöspäin, että sinne se tulee pinnalle ja tekee sinne sitten pesän tarvittaessa, jos siltä tuntuu. Norppa kuulemma syö vuodessa 1000 kiloa kalaa. Kalastaa ravinnokseen. Eihän silloin onkea. Millä se kalastaa? Sehän jää itse verkkoihin kiinni. Se on mahtava kalastaja, siis se on todella mahtava, vaikka se näyttää semmoiselta pullakalta, niin se on kuin parakuda tuolla Saimassa, kun se menee. Tulee sieltä ja niillä panterin kynsillä se tarraa sinne muikkuparveen, että se imuroi sieltä suorastaan ravintoa itteensä. Sitten jotkut aktivistit kertoo, että ne käy ilmatyyny aluksilla kolaamassa lunta niille norpille, että ne voi sitten pesiä siellä. Norpille sinne tehdään oikeasti niitä pesiä ja siis satoja pesiä on tehty, että mikäpä on sen hienompaa. Siis siellä on ollut crossfit-tyypit, talkoolaiset, palomiehet, saipa ja minä! Mun mielestä jos ei itse osaa omaa pesää rakentaa, niin sitten kyllä voi jäädäkin sinne Saimaaseen. Ja mikä jännittävintä, niin niillä oli vielä tatskoja tarjolla. Tai ainakin hyviä ideoita tatskoihin. Sittenhän me mentiin heti ja otettiin norppa tatskat itsellemme. No vähän se kyllä kirpas, mutta mitä sitä nyt ei norpan takia tekisi? Otin kerralla kahteen paikkaan. Oho, ja sit vähän yhteen toiseen paikkaan.
kätköstä haaksi rikko paidan kaivan. Seilaan karille, sinne jään yksin jään. Seilaan karille, sinne jään yksinään. Vaireilla tuuli soittaa sinfoniaa, kauniimpaa kuin olen kuullut koskaan. Ja luonnon voimin seilaan tulevaisuuteen. Seilaan karille, tämä on, kunnes korjaan purtilon. Parivaljakkomme lähti matkaan purjeveneellä. Se on norpan pongaukseen oiva kulkupeli, sillä sen hiljainen ääni ei säikäytä norppaa pois samalla tavalla kuin kovaa meteliä nostattava moottorivene. Norppaa voi pongata kahdella tavalla. Ensimmäisessä luotetaan pitkään saman alueen kiikarointiin ja silmämääräiseen tarkkailuun. Rannat ja laakeat kivet ovat norpalle luontevia paikkoja köllötellä, joten niitä kannattaa katsella herkeämättä. Norpista on tehty paljon opaskirjoja. Niiden elintavat kannattaa siis tarkistaa painetusta sanasta. Herkeämättömän tarkkailun lisäksi toinen tapa on luottaa tuuriin. Tiedä vaikka norppa haluaisi tulla selfien mukaan, utelias eläin kun se on. Lähimmät potentiaaliset norppavedet sijaitsevat Suur-Saimaalla, Ilkonselän yläpuolelta alkaen. Norpan pongaaminen on mahdollista, jos vesillä liikkuja vain sattuu olemaan norpan lähettyvillä. Vedessä norppa on rohkea eläin, eikä sillä ole luontaisia vihollisia. Monet kertovatkin norpan nousseen veneen lähellä pintaan ja uineen veneen rinnalla pitkiäkin matkoja. Jännittävän purjehduksen jälkeen parivaljakkomme saapuu saaristoon. Heillä on mukanaan sekä omia erityisiä bongausvälineitä että runsaasti poikamaista intoa. Parhaita aikoja bongata norppia on kevään ja kesän vaihde, kun norppa vaihtaa karvapeitettään. Silloin näitä hymyileviä nisäkkäitä näkyy runsaammin lepokivillään paistattelemassa päivää ja vaihdattamassa karvaansa. Ja tässä meidän norpabongauskirjassa kerrottiin, että norpat kuulemma aistii viiksillä kaloja ja vetten liikettä ja suunnistaa sen mukaan, niin tästä sitä liikettä nyt sitten tapahtuu. Varmaan kohta aistii tämän. No niin, olen jo pidemmän aikaan näitä norpan ruokailutottumuksia tutkinut. Ja muikkua meillä ei tietenkään täällä ole, mutta meillä on jotain vielä parempaa. Meillä on nimittäin aito makkara. Mutta Samu, eikö norppa ole kalansyöjä? No mutta siis onhan se niin karvainen ja iso, että kyllä sen tarvii niinku isompaa ravintoa. Ihan varmasti tarvii. Siinä miikkulaislaulussakin on se yksinäinen setä ja tässä vielä ketään on. Ja tuossa on noita lepokiviä, millä ne norpat ihan hyvin voisi tulla, niin en ajattele, että kun me saadaan huuliharppua, niin kyllä se kohta tulee se norppakin tuohon. Vai tuliko se loppujen lopuksi siinä biisissäkään sen luokse? No, odotellaan. En ole ihan varma, että onko tämä paikka ihan niin kuin paras mahdollinen, mutta siinä norpallahan ne jättimäiset kynnet, että sehän pystyy niinku periaatteessa minne vaan niiden kynsien avulla tulemaan. Ja sen takia se varmaan tulee tarvittaessa tähän kalliollekin tai kiven alta, jos on pakko.
Mutta yksi mikä voi auttaa, niin on ottanut mukaan tänne myös haarukat ja veitset. Jos se onkin vähän semmonen sivystynyöhempi tapaus, niin se ehkä tarvii kuitenkin tämmöstä ruokailuvälineet. Kokeillaan näillä ja mennään hetkeksi tuohon vähän kauemmas katsomaan. Ei vielä ainakaan näy, mutta varmasti kohta se tulee. Sitten on vielä viimeinen olenkorsio, tää matruusisinappi, että tää jos joku, niin varmasti kyllä toimii. Laitetaan tuohon pikkuinen siivu sitä. Joo, joo, joo. Kyllä kohta tulee norppa. Kuultiin, että norpat on aika uteliaita ja ne saattaa seurata jotain venettäkin hyvin pitkään tai jopa ihmisiä rantaa myöten. Mä ajattelin, että no, jos ne on uteliaita, niin varmaan tulee katsomaan myös mikä lamppu täällä palaa. Eipä ole vielä näkynyt. On se kumma, kun ei matruusikaan nyt norpalle meinaa maistua. No jos tässä nyt ei sitten muu auta, niin kokeillaanpa sijaan sitten tämmöstä kunnollista vanhaa makkaraonkea. Että tämä varmasti kyllä sitten kaverin kuin kaverin tuo lähelle hyviä makkara-apajia. Kokeillaan tuohon, tuolla lähellä, noin mikään. Sinne se menee. Noni, nappaa. Noni, tulepa käymään täällä, niin saadaan hyvä bongaus. Saat tästä makkaran sitten itsellesi. Kyllä. Sitten vissi auta. Pitkän päivän jälkeen norpan bongaussaldo näyttää pyöreää nollaa. On aika ottaa käyttöön viimeiset, joidenkin mielestä jopa epätoivoiset keinot. Pari valjakko aikoo luottaa nykyteknologian viimeisimpiin saavutuksiin. Kyllä löydetään norppa. Tällä bongataan. Tästä. Tää kuva toimii. Aivan varmasti toimii. Ota vaan Arttu hetki, kohta se pompsahtaa tohon. Tämähän on kuin hito hyvä tänä kesänä, tää on klassikko. Klassikko aineesta. Tämmönen kuva vetoo aivan varmasti. No tää pelaa matruusista, kyllä jokainen tykkää. Kyllä varmasti norppakin sinappia syö. Ei tää ei. Tällä varmasti löytyy mun. Ei. Kato nyt, ihan varmasti. Ei, tää ei toimi. Tää ei toimi. Se on vuoro. Viides putkeen, kiitos. No mut hei, ei bongattu norppaa, mutta oli kiva keli. No, joo. Ei bongattu, vaikka kui oli erilaisia pelit ja vehkeet oli sinänsä kunnossa. Niin, ei bongattu. Ei bongattu. Tosi kiva päästä seilaamaan ja mulla on ainakin rusketusta tullut. Vai eikö se ole rusketusta? No, on rusketusta. Vai onko se likaa? Ruskee. Ehkä sitten huomenna. Huomenna bongataan. Huomenna bongataan. Varmasti bongataan norppa. Bongataan huomenna. Huomenna sitten. Heti reippaana aamusta. Joo. Päässä liikkeelle. Ota vähän juomista. Otetaan. Bongataan. Pelataan vielä yksi. Joo. Kaksi. Pelataan. Samu, mitä ihmettä sä teet? No, olen kuullut, että norpat viihtyvät kaltaistensa seurassa ja sen takia minullakin on nyt tämä hyljepuku päällä. Tässä yöaika aivan varmasti tässä asussa kyllä bongaan norpan, aivan varmasti. Siis norpathan nukkuu veden alla. Viimeisten havaintojen mukaan olemme tulleet siihen tulokseen, että norppa on rahaeläin. Norppahan on aikoinaan ollut 5 markan kolikossa ja sen lisäksi hän on ollut maskottina muun muassa erilaisilla pankeilla. Tästä syystä meillä on täysin uusi norpan pongausmenetelmä nimeltään tonnin seteli. Tämä toimii aivan varmasti. Vai mitä Arttu? Varmasti toimii. Joo, toimii. Tällä lailla. Kohta se norppa tulee tuolta. Aivan varmasti. Asuntolaina maksettu. Talviasumis maksuttu. Norpalle lisää ihraa maksettu. Tule. Kato, Arttu! Ei, kato, se on kivi!
Se on kivi niin kuin nämä kaikki muutkin tässä on kiviä. Ei. Mutta jos just tuntuu, että se on norppa, niin se on varmasti norppa. On! Se oli selvä bongaus. No, aivan varma bongaus. Bongaus on saatu, niin voijaako lähteä? No voijaa. Jes, hyvä. Molemmat tyytyväisiä. Norppa on bongattu. Norppa on bongattu, joo. Hyvä. Hyvä, Samu. On. Hitto on hyvä. Kalamiehen onkeen käy hauki, nälkäisen vapaa ahven heiluttaa. Joutilalle kelpaa, kuhan nokuha ongin täs vaan. Ajattelematon vie aina liikaa. Verkot veteen, mut ei Saimaaseen. Nakkaan etuiseen järveen raikkaaseen, kun Saimaan norppaa ei oo kalu, on meidän vannottava valu. Ei turhaan kuutteja kuuttien taivaaseen. Sanon muikku, vaikka sydän meni särki. Saimaan norppa enää aalto keinuttaa. Kaikille tilaa ja kala täällä piisaa. Mut ajattelematon vei taas liikaa. Verkot veteen, mut ei Saimaaseen. Nakkaan etuiseen järveen raikkaaseen, kun Saimaan norppa ei oo kalu, on meidän vannottava vala. Ei turhaan kuutteja kuuttien taivaaseen, kun Saimaan norppa se kuuluu Saimaaseen. Kyllä minä sanon. Kyllä minä tykkään norpista.